Remo täällä ja tervetuloa tähän, voi tätä nyt kutsua sitten 5000 tilaajan spesiaaliksi. 5000 tilaajaa tuli tällä kanavalla täyteen 8. päivä helmikuuta, eli siitä on jo sen pari viikkoa aikaa. Jotenka, mitä jos kuittaa sen vuoden ensimmäisellä giveawaylla toistaiseksi, katsotaan nyt miten jatkossa mennään. Mutta ensimmäinen giveaway tälle vuodelle, ja siinä tulee olemaan vapaavalintainen pelaaja, jonka arvo on maksimissaan 100 tonnia. Jos tätä katsotaan, niin pistetään siihen noin 105 tonnia, että se pyöristyy siihen 100 about. Mä halusin saada mun omasta joukkueestakin niinku oman joukkueen hintatasosta kaikki pelaajat mukaan, ja Amonte on just vähän yli sen 100, niin tällä tavalla voi siis saada kaikki sieltä, mutta mä en siis tarkoita vaan oman joukkueen pelaaja, vaan niinku kaikkia pelaajia hutissa, joiden arvo on se kohti sillään 100 tonnia tai siitä vähemmänkin tietysti käy. Elikkä nyt vois kysyä, että mikä idea tässä on sitten? Eikö tää nyt käytännössä ole vaan silleen, että sanat 100 tonnia pois vaan jollekin jotain tiettyä pelaajaa vastaan? Mut siinä se onkin se jutun juju. Tässä on nimittäin niin sanotusti koira haudattuna, ja se liittyy aika oleellisesti se, että voi ylipäätään päästä osallistumaan hyväksyttävästi tähän giveawayhin, niin liittyy siihen pelaajaan, mitä on havittelemassa niin sanotusti tässä, mikä ikinä se nyt sitten onkaan. Nimittäin, jos te jo menitte kirjoittamaan sinne kommenttiosioon, että mukana, niin se ei auta teitä yhtään mihinkään tässä kohtaa. Te ette sillä ole päässyt hyväksyttävästi mukaan edes vielä koko hommaan. Nimittäin tämä on monimutkaisin NR-giveaway, mitä te olette varmasti ikinä nähnyt. Siis te joudutte tekemään oikeasti jotain, että te edes pääsette osallistumaan tähän. Eli jos otetaan ihan ensimmäinen kriteeri, mitä voittajalla pitää olla, eli se tapahtuu arvonnalla niin kuin tavallisestikin. Ja mä arvon voittajan striimissä keskiviikkona 1. maaliskuuta noin kello 21 alkaen, vähän sen jälkeen. Mutta kuten huomaatte, tässä on näitä mun kavereita, jotka on tällä hetkellä, tai siis PSN-kavereita, jotka on onlineissa, niin heillä on melkein kaikilla about tuo PS Plus-tunnus tuolla, ja että voit siitä arvonnasta valikoitua voittajaksi, niin sulla pitää se myös sillä käyttäjällä olla se PS Plussa siellä. Voi voi, jos on taloudessa esim. Veljeksiä ja toisella on käyttäjällä se PS Plussa, sitten ei vaan voi mitään, pyydätte sen sieltä tai sitten, no, sitten voi voi. Mutta tää oli oikeastaan se helpoin osuus, elikkäs totta kai tähän osallistutaan kommentoimalla, mutta siinä kommentissa pitää olla jotain tiettyä. Nimittäin jos siellä giveaway-arvonnassa tulee sieltä arvontakoneesta joku kommentti, missä on vaan joku perus, että mukana PSN blö blö blö, niin mä sivuutan sen, mä en edes mene tarkistaa, että onko siellä PS Plussaa tai mitään, vaan mä sivuutan sen ihan vaan tosta noin. Siinä pitää olla jotain tiettyä. Elikkä kommenttiraja on 20 per yksi PSN. Elikkä niin sanotusti 20 tikettiä voi yksi pelaaja halutessaan laittaa, ja mä tarkistutan tämän määrän tietysti striimissä tosi helposti. YouTubessa on kommenttihakukone, mistä kaikki vastaukset löytää salaman nopeasti, mihin vaan. Mennään vaikka tänne markettiin ja pistetään osta nyt vähimmäishinnaksi 70-105, niin katsotaan vähän, että mitä täällä olisi tarjolla. Niin, siinä kommentissa, millä voi hyväksyttävästi osallistua tähän, pitää olla, no, vähintään 3 asiaa ja enintään 6 riippuen siitä pelaajakortista. Elikkä siinä pitää olla vähintään sen pelaajan nimi, siis en mä nyt mitään etunimiä vaadi, mutta jos on esim. Samannimisiä, niin kuin joku vaikka Patrick Roy ja sitten Derek Roy, niillä on sama sukunimi. Derek Roy nyt ei kyllä maksaa ihan niin vähän kuin 105 tonnia, mutta kuitenkin se oli vaan esimerkki. Niin sitten tietysti, jos on sillä kortilla monta eri versiota, niin sitten tietysti se korttiluokka, mikä se on. Tai sitten jos sillä on vielä samalla korttiluokalla eri kokonaisuuksisia kortteja, niin kuin, no esimerkiksi tämä nyt on taas esimerkki, mutta Henrik Lundqvistillahan nyt on ihan älyttömästi niitä merkkipaalukortteja. Ne nyt maksaa varmaan enemmän kuin 105 tonnia, mutta tämä on nyt vain esimerkki, niin silloin pitää myös laittaa se kokonaisuus, mikä sillä kortilla on kyseessä, se huttikokonaisuus. Eli toi, mikä tuossa kortissa näkyy keskellä, eli maksimissaan, siis jos vaikka pitäisi pistää Smithi tonne, niin 88 ASG Smithi, siis lyhenteellä, korttilyhenteellä nyt ei ole niin väliä, mikä se on. Sitten laitatte kommentin perään, PSN,
kaksoispiste, no ei sitä välttämättä tarvii, vaan ihan se PSN, millä te operoitte, niin kuin mulla se on Remo-CH Ristian. Sitten, jos se teidän havittelema pelaaja on kenttäpelaaja, eli joko hyökkääjä tai puolustaja, niin teidän on erotettava siinä kommentissa, että onko kyseessä hyökkääjä vai puolustaja, siitä riippumatta, että se on itsestään selvää, että kyllä mä nyt tiedän, että Bobby Hull on vasen laituri ja Klingberg on oikea pakki, niin teidän pitää kirjoittaa siitä huolimatta, mä kerron myöhemmin miksi. Maalivahdilla tämmöstä vaatimusta ei siis ole. Ja sitten se homman juju. Viimeinen ja tärkein asia, mitä siinä pitää siinä kommentissa olla, on sen kyseisen hutkortin vastaava kokonaisuus missä tahansa muualla, paitsi hutissa. Eikä vaan pelkkä kahden numeron yhdistelmä, vaan sen tuhannesosin mitattava tarkka arvo. Ja se arvo tälle pelaajalle teidän pitää itse laskea, sillä kyseisellä pelaajalla tässä oikeita tattia klikkaamalla näkyvän pelaajainfon yhteydessä näkyvistä ominaisuuslukemista. Eli mitä kokonaisuutta mä nyt tarkoitan tässä? Niin on menukokonaisuus, valikkokokonaisuus, kokonaisuus online versuksessa, online rankkarikisoissa niillä joukkueilla, kokonaisuus seuratilassa, kokonaisuus bioprossa, kausitilassa, pudotuspelitilassa, harjoittelutilassa, World Cupissa, käytännössä kaikkialla muualla paitsi hutissa ja no EASHL:ssäkin se on epäsuorasti. Se voi laskea myös suoraan sieltäkin periaatteessa, mutta ei kauhean tarkasti. Eli helpoiten sen näkee täältä muokkaa pelaajaosiosta kaikille pelaajille. Ja se on toi lukema tuossa vasemmassa yläkulmassa. Niinku Getzlaffillä 91, Vatasella 85 ja niin edelleen. Mutta me nähdään siitä vaan toi tasaluku, sen alimpaan kokonaislukuun pyöristetty arvo. Todellisuudessa ton luvun jälkeen on vielä maksimissaan 3 desimaalia. Ja se on sen kokonaisuuden tarkka arvo. Joten näin on, kuulostaako vaikealta. Mut mitäs jos mä antaisin teille kaikki valmiudet siihen ihan tosta noin. Mä annan teille kaikki alkuarvot mitä te tarviitte. Teidän itse tarvii kattoo vaan ne sen pelaajan ominaisuudet suoraan sieltä hutista. Ja kaiken lisäksi tää ei oo ollenkaan vaikeeta. Tää on niinku korkeintaan 7-luokan matikkaa. Mä siis aiemmin kerroin, että siinä kommentissa pitää ilmoittaa kenttäpelaajan kohdalla se pelipaikka. Niin se johtuu siitä, että tässä giveawayssä yhdelle tietylle pelaajakortille, kuten esimerkiksi vaikkapa tässä Rod Brind'Amour, niin sen saa valita vaan yhden kerran yhdelle pelipaikalle tässä giveawayssä. Se, joka ehtii sen ekana sinne oikein tarkan menukokonaisuuden laittamaan sille Brind'Amourille kommenttiinsa, niin se ikään kuin varaa sen pelaajan sieltä itsellensä. Kukaan muu ei voi sitä enää havitella. Se, joka ehtii sen sinne ekana laittaa, niin sitten se poistuu laskuista. Paitsi kenttäpelaajilla on vielä toinenkin kiinnitysmahdollisuus. Ja se tapahtuu sillä, että oletettavasti ensimmäinen Brind'Amour-havittelija pistää sille sen vastaavan menukokonaisuuden hyökkääjänä. Mutta sen voi tehdä myös puolustajana, koska itsessään se on laskettavissa samoilla ominaisuuksilla molemmille pelipaikoille. Näin siihen kyseiseen korttiin saa vielä toisen mahdollisuuden, mutta sitten se onkin siinä. Ja maalivahdella se on vain yksi ainoa per yksi pelaajakortti. Koska 20 PSN sisältävää kommenttia on se raja per 1 PSN, niin tehän voitte flipata vaikka silleen, että pistätte saman pelaajan niin 2 kertaa sinne, jos se on kenttäpelaaja, niin kokonaisuus laskettuna niillä molemmilla eri pelipaikoilla. Jotenka te tarvitte sen kokonaisuuden laskemiseen seuraavia tietoja. Elikkä se ei todellakaan ole mitenkään yksinkertaista. Menukokonaisuutta ei vaan lasketa siten, että plussataan noi kaikki tuolta yhteen ja lasketaan noitten keskiarvo tosta noin
Nimittäin toi menukokonaisuus on mahdollisesti monimutkaisin yksittäinen näkyvä statsi, mitä tästä pelistä löytyy. Joten tästä lähtee. Eli kokonaisuuden laskemiseen tarvitaan noi kaikki tiedot etukäteen. Ja sen jälkeen tarvitaan vaan neuvoja ja kaavoja. Muistakaa, tää on 7-luokan matikkaa maksimissaan. Jos te olette alakoululaisia, niin sitten mä voin vielä hyväksyä valitukset siitä, että tää on liian vaikeeta, mutta muuten en. Eli ensinnäkin tarvitaan alakategorian ominaisuuksien lukuarvot. Ne näkyy tässä, kaikille. Yhtä poikkeusta lukuun ottamatta, mihin tullaan kohta. Sitten te tarvitte alakategorioiden kertoimet kaikille pelipaikoille, ja ne tulee tässä näin. Hyökkääjille ne on ton näköiset. Kuten huomaatte, tässä diassa on kaikki selitykset. Siellä on ensin ilmoitettu alakategoria, sitten on vedetty yhteen ne ominaisuudet, mitkä sen alaisuuteen kuuluu, ja sitten on prosenttikertoimet niille. Siinä oli hyökkääjät, sitten tossa on puolustajille kertoimet, samanlainen dia, vaan noin luvut on muuttunut tuolla. Ja sitten vielä maalivahdit, ja tässä tulee se yksi poikkeus, mistä puhuin. Elikkä jos mä kaivan täältä yhden maalivahdin, tässä on Expansion Lundqvisti, niin kuten huomaatte, niin tässä näkyy vaan 18 numeroa noissa tilastoissa. Mutta todellisuudessa maalivahdin menukokonaisuuteen vaikuttaa 19 ominaisuutta. Sitä yhtä, eli pelin avaamista, ei näy hutista. Se näkee kyllä huti ulkopuolelta. Mutta silloin se voi olla joku muu arvo, kuin mikä sillä pelailla on oikeesti. Mä kelpuutan tässä giveawayssa pelin avaamisen arvoiksi vaan Hutplaza-sivustolta löytyviä arvoja. Eli riittää, kirjoitatte hakuun Hutplaza ja sitten menette sinne ja klikkaatte sinne hakuun sen pelaajan, niin sieltähän löytyy sille pelaaja-infosivu, ja sieltä se varmasti löytyy. Joten sit palataan tähän ekaan diaan. Sen lisäksi tarvitaan alakategorian vaikutusalojen yläraja Z. Ja siis nämä symbolit on mun itse keksimiä, niille nyt ei tarvi miettiä, mä oon vaan lyhentänyt kaavoja niillä. Alakategorian vaikutusalojen alaraja, alakategorian vaikutusalojen suuruus, joka saadaan vähentämällä AZ:sta, ja alakategorian prosenttimuodon kerroin kokonaisuudessa. Ja mitä nämä on? Niin ne on tässä. Eli tässä on kertoimet itsessään noille koko alakategorioille kokonaisuudessa, mutta ei tää ole vieläkään näin yksinkertaista. Ne on nimittäin kertoimet vaan niitten vaikutusalojen prosenttimuodolle. Siellä on myös sarake Z:lle ja A:lle. Päätelkää siitä. Joten sitten, tarkallisemmat ohjeet on tässä. Ensin lasketaan se alakategorian arvo niillä kertoimilla, jotka näytettiin sille kyseiselle alakategorialle. Sitten se hajautetaan se prosenttimuotoon kaavalla, jonka kaikki symbolit on esitetty aikaisemmin. Siitä saatu luku on melkein aina joku loputon desimaaliluku. Ja se yksinkertaisesti vaan katkaistaan ensimmäisen 3 numeron jälkeen. Niistä lopuista ei tarvi välittää. Ja tämä luku kerrotaan sille ominaisella kokonaisuuskertoimella, mitkä just näytettiin myös. Ja siitä saadaan joku tietty arvo, mikä summataan yhteen niitten tällä menetelmällä kaikista muista alakategorioista saatujen arvojen kanssa. Esimerkiksi maalivahdella on siis refleksit, urheilullisuus ja kiekonhallinta, ne plussataan yhteen. Ja näin saadaan kokonaisuuden tarkka arvo, jossa on korkeintaan 3 desimaalia. Tässä on lisäksi huomautuksia. Nimittäin vaiheessa 2 saatu arvo x alaindeksillä 2 voi olla korkeintaan noin 100, mutta ei 100 kuitenkaan. Ja myöskin vähintään noin 0, mutta ei kuitenkaan 0. Koska ton edellä mainitun kaavan arvojoukko, eli ne arvot mitä tuolla kaavalla voi saada ulos, niin se lukema voi olla vaan 0 suurempi ja 100 pienempi. Ja tämän vuoksi vaiheessa 3 kokonaisuussysteemi pyöristää myös prosenttiarvon. Sen noin 100. Arvo on 99,9, seurauksena kokonaisuuden maksimiarvo on 99,9. Eli esimerkiksi 99 Datsukilla, jolla on kaikki statsit 99, sen tarkka menukokonaisuuden arvo on 99,9. Joten siinä kaikki ohjeet, mitä te multa saatte, melkein. Mä näytän yhden esimerkin, koska mä ajattelin, että kyllä tätä voisi ihan pikkasen helpottaa. Jotenka, 1. maaliskuuta sitten striimissä voittoarvonta, mutta sitä ennen käydään se esimerkki läpi. Mä voin ihan tähän ensi alkuun esitellä muutaman arvon, esimerkkiarvon,
joiden perusteella te voitte tarkistaa vähän omia vastauksia. Elikkä seuraavien Untradable-pelaajien menukokonaisuuksien tarkkoja arvoja niiden kyseisellä pelipaikalla, ei siis sillä toisella pelipaikalla, mikä on myös mahdollinen. Elikkä hyökkääjänä Mike Richards 99,9, hyökkääjänä tämä Paul Bissonnettin joulukortti 91,77. Omasta joukkueesta puolustajana Niklas Grossmanin 92 Draft Champions -palkintokortti 94,167. 92 Draft Champions -palkintokortti Manny Malhotra 95,608. Ja sitten sen esimerkin paikka. Mä näytän vielä tähän loppuun, miten helppoa on laskea käsin tämmönen. Esimerkkipelaaja Untradable 92 kokonaisuus maalivahti Ray Emery Draft Champions -palkintokortti. Elikkä mulla ei ole käytössä mitään muuta tietoja kuin niitä, mitä tässä videossa on esitetty. Tässä on kynä ja tässä on laskin. Eli nyt lähtee ihan suoraan kädellä, että tässä ei ole enää leikkauksia. Joten ensinnäkin niiden alakategorioiden arvot. Noin. Refleksit on 91,84. Sitten urheilullisuus on 91,65. Ja sitten kiekonhallinta on 90. Joka oli siis 90 Hut Plazasta. Saatiin tuommoiset arvot noille. Sitten vaihe 2. Tää hajautetaan. Toi oli siis refleksit, jotenka 100 kertaa 91,84 jaettuna. Tää oli 27, eli 95-27. Sitten 100 kertaa 27 -95-27 saadaan, että 95,35, jotenka se luku pistetään poikki tuosta kolmosen jälkeen, saadaan 95,3. Ja 95,3 kerrotaan refleksien kokonaisuuskertoimella 0,6, jos tulee 57,18. Sitten tämä 91,65, eli kertaa 100, 94, miinus 37, miinus 100 kertaa 37, 94 miinus 37 tulee 95,87, eli 95,8, 95,8 kertaa 0,2. on 19,16. Ja sitten 90,87 kertaa 100. Tästä tulee 95-40. 100 kertaa 40-95-40. Ja vastaus on 92,49, eli 92,4. 92,4 kertaa 0,2 on 18,48, nää plus 100 yhteen sitten, että 19,16 plus 57,18 ja vastaus on 94,82. Valmis. Tosin tuli just huomattua, että tossa oli laskuvirhe, toi oli oikeesti 91,69. Sitten vedetään uusiksi. 100 kertaa 9169, 95-27. Eli se oli 95,1. Ja toi kolmonen häviää tosta. 95,1 kertaa 0,6 on 57,06. Ja tää on se tarkka arvo, eli tosta miinus 0,12 ja sit tulee 94.
1,7, eli vaan yksi desimaali tällä kertaa. Katsotaan, missä se virhe tuli. Tossa. Mä kirjoitin 92,91 sijasta tossa kohtaa. Kyllä tää tarkkuutta vaatii tääkin homma. Eli semmoista. Ei oo todellakaan vaikeeta. Joten eipä mulla tässä muuta. Ja... oisko tollon sitten?